Tällä videolla me opiskelemme, mitä tarkoittaa resistanssi. Resistanssi on vastuksen ominaisuus. Virtapiirissä on sähkölaite. Sähkölaite on vastus. Sähkölaite estää, eli vastustaa sähkövirran kulkua. Tästä tulee nimi vastus. Tämä on vastuksen merkki kytkentäkaaviossa. Aika usein kytkentäkaaviossa on tällainen merkki. Tämä merkki tarkoittaa lamppua. Lamppu on myös vastus. Virtapiirissä on jännitelähde. Paristo ja akku ovat jännitelähteitä. Jännitelähteessä on miinusnapa ja plusnapa. Miinus- ja plusnavan välillä on jännite. Jännite saa aikaan sähkövirran. Virtapiirissä on sähkölaite eli vastus. Sähkölaite vastustaa sähkövirran kulkua. Myös sähköjohdot eli johtimet vastustavat sähkövirran kulkua. Johtimet vastustavat vähemmän kuin sähkölaitteet. Resistanssi kuvaa, kuinka paljon johdin tai sähkölaite vastustaa sähkövirtaa. Johdin vastustaa vain vähän sähkövirtaa, johtimen resistanssi on pieni. Vastuksen resistanssi on suurempi. Vastus vastustaa sähkövirtaa enemmän. Resistanssin kirjaintunnus on iso R-kirjain. Resistanssin yksikkö on ohmi. Sinä olet oppinut, että jännitelähteitä voi kytkeä sarjaan tai rinnan. Myös vastuksia voidaan kytkeä sarjaan tai rinnan. Sarjakytkennässä vastuksia kytketään peräkkäin. Tässä kytkentäkaaviossa on vastusten sarjakytkentä. Sarjakytkennässä sähkövirta kulkee kaikkien vastusten läpi. Kaksi vastusta vastustaa sähkövirtaa enemmän kuin yksi vastus. Sarjakytkennässä kokonaisresistanssi on vastusten resistanssien summa. Tässä yhden vastuksen resistanssi on 10 ohmia. Sarjakytkennässä kokonaisresistenssi on vastusten resistanssien summa, eli lasketaan vastusten resistanssit yhteen. 10 ohmia plus 10 ohmia on yhteensä 20 ohmia. Eli näiden kahden vastuksen kokonaisresistanssi on 20 ohmia. Tässä on vastusten rinnankytkentä. Rinnankytkennässä vastukset ovat vierekkäin. Tässä sähkövirralla on kaksi reittiä. Puolet sähkövirrasta menee toista reittiä ja puolet toista reittiä. Rinnankytkennässä kaksi vastusta vastustaa sähkövirtaa vähemmän kuin yksi vastus. Kokonaisresistanssi lasketaan tämän kaavan avulla. Me sijoitamme kaavaan vastusten resistanssit. Nyt kummankin vastuksen resistanssi oli 10 ohmia, eli me saamme murtolukujen yhteenlaskun 1/10 plus 1/10. Murtoluvuilla on sama nimittäjä, eli voimme laskea osoittajat yhteen. 1 + 1 = 2. Nimittäjä ei muutu. Nyt me saamme 1 r on yhtä suuri kuin 2 / 10 ohmia. 1 r on resistanssin käänteisluku. Me saamme resistanssin, kun käännämme osoittajan ja nimittäjän toisinpäin. 1 / r on toisinpäin r / 1,
eli R. Sitten me käännämme 2 jaettuna 10 ohmia toisinpäin. Siitä tulee 10 ohmia jaettuna 2. Ja 10 jaettuna 2 on 5. Eli rinnan kytkennässä näiden 2 vastuksen kokonaisresistanssi on 5 ohmia. Paristojen sarjakytkennällä saadaan suurempi jännite ja paristojen rinnan kytkennällä paristot kestävät pidempään. Nyt me tiedämme, että vastusten sarjakytkennässä kokonaisresistanssi on suurempi kuin 1 vastuksen ja rinnan kytkennässä kokonaisresistanssi on pienempi kuin 1 vastuksen resistanssi. Mitä tämä tarkoittaa? Katsotaan sitä lamppujen avulla. Ensin virtapiirissä on 1 lamppu. Lamppu palaa kirkkaasti. Sitten laitamme virtapiiriin toisen samanlaisen lampun. Lamput ovat kytketty sarjaan. Sarjakytkennässä lamput vastustavat enemmän sähkövirtaa, eli niiden kokonaisresistanssi on suurempi kuin 1 lampun. Se tarkoittaa sitä, että nyt lamput palavat himmeämmin. Jos toinen lamppu menee rikki, myös toinen lamppu sammuu. Sarjakytkennässä lamput ovat samassa virtapiirissä. Jos lamppu menee rikki, niin silloin virtapiiri on avoin. Silloin virtapiirissä ei kulje sähkövirta ja molemmat lamput sammuvat. Seuraavaksi me kytkemme 2 lamppua rinnakkain. Rinnan kytkennässä 2 lamppua palaa yhtä kirkkaasti kuin 1 lamppu. Rinnan kytkennässä kummallakin lampulla on oma virtapiiri. Jos toinen lamppu sammuu, niin toinen lamppu palaa edelleen, koska sillä on oma suljettu virtapiiri, jossa kulkee sähkövirta.